No niin, siinäpä olisi testihommini Pirkan lasagnea nyt. Ja näyttää ihan lasagnelta pussissa. Katsotaanpa mitä täällä on pantu tänne. No niin. Täällähän on kaikennäköistä jännää. Joo, joo. Mielenkiintoista. No joo, otetaanpas tästä nyt sitten ja katsotaan mitenkäs se menee. Tämä systeemi. Minä otan tuon muovin tuosta pois, niin katsotaan minkälaista. Ja survasen sen tuohon lautaselle, niin katsotaanpa mitä sieltä tulee. Joo, tämmöstä tästä tulee on tämä, että maistetaanpa tästä pikkusen. Tosi mausteesta on, kyllä. Joo, näpä survasen tämä tuonne mikro ja katsotaan mitä siellä on sitten. Joo, siinäpä on valmis tuote. Vähän hankaluuksia saadaan nyt tämä oikeaan asentoon tämä. Joo. No niin, otetaan makuutesti tässä nyt. Katsotaan tarvitaanko me tähän jotain lisää. Joo, kyllä on huomattava uusi resepti. Joohos. Kyllä jos tälle täytyy kyllä sanoa, että ei tässä niinku on kyllä hyvin omituisen makuista lasagnea, että tää vähän mausta tätä. Tää ei oikeastaan niinku maistu juuri millekään. Joku ihme mauste tuossa pölähtää tuossa taustalla, mutta ei tuossa. Ilmeisesti minä panen pikkusen tätä. Sitten mulla oli tuossa niin tuota. Mikäs se on tämä semmoista Pirkan jauhelihaa maustetta, missä oli lisätty valkosilpun jauhua ja sitten tuota noin aromisuolaa pantu pikkusen siihen sekkaan. Semmoinen pieni maustemiksi. Niin. No niin. Nyt on jo makua. Nyt maistuu jälleen mausteille. Joo. Mutta arvosanaksi voidaan sanoa noin semmonen 1,5/5 alaku ja
On tämä nyt 2/5. Tämä vähän on kyllä pettymys, että en kyllä, en suosittele. Ostakaa ennemmin, jos on, niin sitä Saariosten versiota. Se on parikymmentä senttiä kalliimpi, mutta tota noin, se on aivan eri luokalla saaknia, kun vertaa tähän. Mutta joo. Seuraava video ja kiitos kun katsot ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin painapa sitä tilaa-nappulaa. Joo. Se on moro.